Se tuntuu kyllä itsestä ainakin niin helpolta, että miksei siihen tarttuisi, ja se rahamäärä, mitä sillä pystyy tekemään pelkästään, niin on kyllä sen verran suuri, että kyllä mä ainakin lähtisin mukaan. Elämään kuuluu hyvää tällä hetkellä. Ensimmäinen vuosi Pohjois-Amerikassa tuli vietettyä ja sieltä tuli todella paljon uusia kokemuksia ja uusia kavereita ja elämyksiä pääsi kokea sinne. Että kyllä tuo jääkiekko, niin se tuo kyllä paljon uusia asioita elämään ja muutenkin niin kaikki muuttui ihan täysin. Niin SM-liigassa oli välillä semmoisia hetkiä, että kiekko tuli omaan päähän, mutta ei ollut mitään kiirettä. Tuolla oli NHL:ssä sitten taas ihan koko ajan vähän niin kuin kiire joka paikkaan. Että kyllä siinä omat vaikeudet oli alkuun ja varmaan vieläkin on jotain opittavaa NHL:ssä. Pelaaminen alkoi varmaan 4-5-vuotiaana, että silloin oli pakko päästä isoveljen perään. Että 2 vuotta vanhempi isoveli aloitti luistelukoulussa tai tällaisessa, niin oli pakko päästä sinne vaan mukaan, että ei voinut antaa isoveljen mennä yksin mihinkään. Niin muutaman vuotta käytiin eka kenttäpelaajana ja sitten 12-vuotiaana valmentaja kysyi, että haluatko mennä maaliin, niin sitten maalivahdinura alkoi siitä. Varainhankintoja meillä oli kyllä tosi paljon, kun molemmat pojat pelasi ja isoveli pelasi sitten 2 vuotta vanhempien kanssa. Raumanmeren juhannus oli muutaman vuoden peräkkäin Raumalla, niin siellä ne meni sitten sunnuntai-aamuna, kun juhannusfestivaalit oli ohi, niin siellä oli vanhemmat heti aamulla siivoamassa jälkiä. Ei se varmaan, en mä usko, että se nyt kaikista hienoin hommaa tehdä sellaisia hommia, mutta tietenkin sitten tekee kuitenkin kaikkensa, että lapset saa pelata ja itsekin totta kai yritti sitten pistää kortensa kekoon, kun sen aika tuli, mutta ei varmaan kaikista kivoita hommaa ole. Siinä on varmaan ollut joskus hiukan hermotkin kirellä, mutta tietenkin kaikki just näitä, että ollaan jaettu postia ja sun muuta. Että kyllä niitä kaiken maailman on koitettu keksiä. Varainhankintahan tuntui tietenkin sitten, kun itse alkoi kasvamaan ja piti ottaa vähän vastuuta kanssa itse siitä, niin olihan se vähän semmoista, tietenkin vähän ehkä vastenmielistäkin ja näin, että pitääkö oikeasti nyt mennä tekemään jotain töitä sitä varten, että saa pelata jääkiekkoa mukamas ja näin. Mutta tommonen, niin kuinka paljon se helpottaa, että kaikilla ei välttämättä ole mahista siihen lähtee hoitamaan noita varainkeruuta tai jotain sponsorirahoja, että sehän on ihan huomattava sinänsä suhteella pystyy hoitamaan niitä sponsorirahoja, mutta muuten se vaikuttaa, jos ei ole niitä suhteita just, niin siitä tulee aika mahdoton tehtävä, varsinkin joillekin kellä ei ole valinnanvaraa, että sit voi olla, että jonkun pienen urheilijan pojan tai tytön niin pelaamiset loppuu siihen. Tele Finlandin varainhankintajärjestelmä kuulostaa tosi hyvältä, ainakin omalle kohdalle, että jos miettii kaikkia mahiksia, mitä pystyy muutamakin ihminen vaihtamalla liittymään tekemään joukkueen hyväksi, niin se kuulostaa kyllä todella hyvältä ja mitä itsellä on kokemuksia Tele Finlandista, niin kaikki on toiminut täydellisesti, että ei ole kyllä mitään vastaasanomista ollut eikä mitään pahaa sanottavaa Tele Finlandista, niin ihmettelen, jos ei kukaan tartu tähän kyseiseen tarjoukseen ja rupeaa hankkimaan ehkä hiukan yksinkertaisemmalla tavalla joukkueelle rahaa.